Kolme pientä porsasta on George Stylesin ja Anthony Drewn käsikirjoittama musikaali. Ja nyt sitten on tehty semmonen uusi moderni versio, jossa nämä kolme pientä porsasta on luonnollisesti maailman tunnetuimmat kolme pientä porsasta. Ja he rupeaa kertomaan tätä tarinaansa nyt sitten, minkälainen se oli ja mitä oikeasti tapahtui ja mitä kommelluksia siellä sitten tapahtui. Silloin kun tää kanta esitettiin vuonna 2011 Singaporessa, niin tää oli siellä mieletön hitti. Sen takia, koska tää on tarina, joka kuitenkin kaikki tietää, mutta sitten siihen tuotiin tää uusi näkökulma ja uusi lähestymistapa koko tarinaan. Se on hienoa, että me ollaan saatu tää mahdollisuus tehdä tämä teos nyt ensimmäisenä isosti Euroopassa. Meillä on aivan loistava kästi tässä esityksessä. Meillä on huikeita ammattilaisia. Meillä on 5 näyttelijää ja se on unelma päästä tehdä 5 loistavan näyttelijän kanssa tämmöistä teosta. Joku saa mennä kotiin! Tämän teoksen mielenkiintoisimpia hahmoja on Iso Paha Susi, joka on hänen omien sanojensa mukaan väärin ymmärretty. Hän on semmonen herkkä sielu ja meillä Isoa Pahasuutta esittää Sami Uotila. Ensi-ilta on syyskuun 12. päivä Koko Teatterissa. Esityksiä on lokakuun asti. Tää on ihan täys musikaali, mutta se on 1 tunnin mittainen. Tää on loistava ensimmäinen teatterikokemus jollekin nuorelle lapselle. Tää on laadukasta lastenteatteria kenelle tahansa muulle teatterikävijälle tai ei-teatterissa kävijälle. Sinne vaan! Mitä mieltä olette ohjaajastanne Samuel Harjanteesta? Tosi kiva!